Hi, this is Steve Perry, and if you're on this planet, you're listening to the World Chart Show. Steve Perry, I'd like to say hi to all my fans and JJ's listeners here in Finland. Best to you. See you soon. The muusikko Steve Perry antoi pitkästä aikaa kuulua itsestään niin Euroopassa kuin Amerikassakin Journey-yhtyeensä kanssa. Steve Perryn ura sai alkunsa Journey-yhtyeen laulusolistin pallilla. Journey-kuvioissa Steve Perry oli mukana aikoinaan runsaan 10 vuoden verran. Ja näin Steve Perry kertoo niin Journey-musiikin synnystä kuin myöskin omien soololaulujen synnystä. Could happen anytime, anywhere. I know Who's Crying Now was started in a car on the way going down the freeway in California, and I sang it into a cassette. I had one love beats of fire, one heart burns desire, wonder who's crying now. I had that much down, and when I got together with Jonathan, we finished it together. Musiikilliset ideat saattavat syntyä milloin tahansa ja missä paikassa hyvänsä. Esimerkiksi Journey-biisi Who's Crying Now, sen idean saan ajellessani autollani pitkin moottoritietä Kaliforniassa. Lauloin nauhalle mieleeni juolahtaneen sanoitusidean Who's Crying Now'n kertosakeesta, ja myöhemmin kirjoitimme laulun valmiiksi bändimme kosketinsoittajan Jonathan Kanen kanssa, kertoo Who's Crying Now-biisin synnystä Steve Perry. Journey-yhtyeen taival päättyimme 80-luvun lopulla Steve Perryn mielestä pitkälti ylettömän kiertämisen johdosta ja sen takia, että bändin jäsenet yksinkertaisesti riitaantuivat ja kyllästyivät toinen toistensa naamoja katselemaan päivästä toiseen. Nyt kun 6 vuotta on kulunut Journeyn hajoamisesta, Steve Perry on palannut takaisin kuvioihin. Mitä itse asiassa noiden 6 vuoden aikana on tapahtunut Steve Perryn elämässä? What in fact have you done during these years you have been out of the limelight? Well, for the first, after 10 years of being in the band, the first 2 years I didn't do nothing except sleep in my bed with my pillow and you know, visit friends and live life basically like everybody else did. And that was very important for me to go back and get my feet back on the ground. Siinä vaiheessa, kun Journey hajosi vuonna 1988, olin ollut tuon bändin jäsenenä 10 vuotta. Bändin hajottua 2 ensimmäisen vuoden ajan en tehnyt mitään muuta kuin nukuin kotonani pääomalla tyynylläni asuttuani sitä ennen hotelleissa. Kävin tapaamassa ystäviäni, elin tavallista elämää, kuten kaikki muutkin ihmiset. Minulle oli tärkeää saada takaisin kuten normaali elämä. Then I started slowly to record music off and on. Then I would stop because I would get a little crazy in the studio. Because it was just too soon for me to go back, you know? And so I had a little bit of that burnt feeling in my heart about music. 80-90-luvun taitteessa aloin äänitellä kaikessa hiljaisuudessa musiikkia. Musiikin tekeminen kuitenkin päättyi lyhyeen, koska en ollut yksinkertaisesti valmis palaamaan musiikin tekemiseen. Lauluja ei studiossa syntynyt kunnolla. Minä olin musiikillisesti kyllästynyt ja loppuun palannut mies. Pikkuhiljaa innostukseni musiikin tekijänä palautui ja aloin aikaa saada tuloksia myöskin studiossa. Did you ever really consider completely retiring or? Yes, I did. In the very beginning, I told myself when I left that I would never sing again if I didn't want to. And that was a gift I had to give myself if in fact I needed that to happen. Kyllä minä harkitsin vuonna 1988 jopa täydellisesti vetäytymistä eläkkeelle musiikin parista. Ainakin päätin, että sen tulisi koskaan laulamaan, mikäli se ei tuntuisi minusta hyvältä. Minun oli saatava takaisin halu laulaa pystyäkseni palaamaan uudelleen musiikin pariin. Because I feel I had done everything I'd set out to do, and I didn't know what else I needed to do musically. But as time went by, 2-3 years went by, I realized that musically there was a few things left to me I wanted to do, and I started working on those. Ensin tunsin tehneeni kaiken, mitä suunnitelmassani oli ollut musiikin tekijänä.
Minä en yksinkertaisesti tiennyt, mitä muuta voisin enää musiikillisesti sanoa tai saavuttaa. Parin kolmen hiljaiselon vuoden jälkeen innostukseni kipinä heräsi ja tunsin taas pystyväni musiikillisesti tarjoamaan jotakin uutta. Sitten ryhdyin työskentelemään noiden musiikillisten ideoitteni parissa, sanoo Steve Perry. Hi, this is Steve Perry. I'd like to say hi to all my fans and JJ's listeners here in Finland. Best to you. Ja tässä kuuden vuoden tauon jälkeen uutta Steve Perry solomusiikkia You Better Wait ja Fireworks. Perry on pitänyt profiilia, ladannut arkkujaan ja varmasti myös kirjoittanut lauluja enemmänkin kuin mitä mukaan mahtui For the Love of Strange Medicine solo level. Do you then also write a lot of crap before you get the perfect? You could definitely write across a couple of bad ones to get about two or three good ones. You know, but for the most part, I've had a lot of stuff laying around that I think I'm going to start releasing on some extra B-side CDs. I'm going to get out of muutama huono laulu saadakseen hyvän biisin. Minulla on runsaasti materiaalia, julkaisemattomia biisejä olemassa ja alakin tulevaisuudessa julkaista niitä lauluja, jotka eivät soloalbumilleni mukaan mahtuneet CD-sinkkujeni bonusraitoina. Steve Perryn kynästä on lähtöisin sen verran paljon menestysbiisejä, että Perryn laululle luulisi löytyvän kysyntää myös toisten artistien keskuudesta. Ovatko ketkään muut artistit levyttäneet Steven säveltämiä biisejä? Sharon Bryant did Foolish Heart, one of my songs. She made a copy of that. It was on the R&B chart. And then Who's Crying Now was done by a girl by the name of Randy Crawford. Muutama vuosi sitten Sharon Bryant teki version biisistäni Foolish Heart ja se kohosi jopa Rhythm and Blues listoille. Sitten myös Randy Crawford levitti laulun Who's Crying Now, kertoo Steve Perry. Tämä on tuoretamme Steve Perry musiikkia For the Love of Strange Medicine albumilta You Better Wait. Hi, this is Steve Perry. I'd like to say hi to all my fans and JJ's listeners here in Perry, You Better Wait. Ja taas nykyinen soloartisti Steve Perry. Amerikkalaisen muusikko Steve Perry antoi pitkästä aikaa kuulua itsestään loppukesästä julkaisemalla uuden soloalbumin nimeltä For the Love of Strange Medicine. Erittäin helposti tunnistettavan persoonallisen äänen omaava Steve Perry oli 80-luvun superyhtyeen Journeyn laulusolisti. Viimeiseen asti hiottua aikuisrockia esittänyt Journey oli 80-luvulla eniten Amerikassa levyjä myynyt bändi, jonka albumien yhteen laskettu myynti oli yli 35 miljoonaa kappaletta. Hajatessaan 80-90-luvun taitteessa Journey oli paisunut valtavan suosituksi todelliseksi levynteko- ja kiertuekoneeksi. Oliko Journey viimeisinä vuosinaan jo tullut aivan pitelemättömäksi hirviöksi, joka oli karannut luojiensa käsistä? Sitä puntaroi Steve Perry. My mother had died during the making of the Raison Radio record. As I was doing vocals, she had died. And I finished the album after I took care of some business with life. I went back and finished the record, mixed the record. And then I rehearsed for a tour. I did a tour with the guys. It ended 10 years. Noihin aikoihin, kun teimme Journeyn viimeistä studioalbumia Raston Radio, koin henkilökohtaisen tragedian, kun äitini kuoli kesken levyn teon. Äitini poismenosta huolimatta suoritin lauluosioiteni Raston the Radio-levyä varten, miksasimme albumin lopulliseen muotoonsa, harjoittelemme kiertuetta varten ja teimme kundejen kanssa viimeisen Journey-kiertueen. It wasn't that it was a monster as much as I just had to stop and go back and get a life. Mm. I knew who Steve Perry was, but I didn't know where Steve was anymore. Mm. You know?
I knew damn well who Steve Perry was, but damn, I wanted Steve to find out what the hell Steve doing now. Tuossa vaiheessa, kun saimme työt päätökseen kiertuen ja levyn suhteen, olin ollut Journey-yhtyeessä 10 vuotta. Enkä kukaan ole vieläkään kertonut, että Journey olisi liistäytynyt käsistämme. Vain ei jatkuvan työnteon vuoksi ollut ollenkaan omaa elämää. Tiesin ulkoisesti, kuka on kaveri nimeltä Steve Perry, mutta sisäisesti oli täysin eksyksissä. Steve Perrystä oli tullut minulle muukalainen. Tilittää tuntojaan tilanteesta Journey-yhtyeen hajotessa laulusolisti Steve Perry. Monet Journeyn kaltaiset takavuosien suosikkiyhtyöt, kuten vaikkapa Foreigner, Eagles ja All My Brothers, ovat koonneet viime vuosina rivinsä kasaan uudelleen rahakkaiden comeback-kiertueiden ja levyjen muodossa. Myöskin Journeylle lienee tarjottu runsaita summia comebackin tekemisestä. Have you ever since been offered huge amounts of money to reform Journey? That would be the reason I wouldn't do it. I would do it for the spirit of the music, or I'm not going to do it. How do you feel in general about the bands that have split reforming again? Bands like Eagles? I don't know what their motivations are. I would assume that the Beatles aren't doing it for the money. I would assume they're doing it for the music. Suuret rahat eivät olisi se syy, miksi lähtisin pistämään Journeyä uudestaan kasaan. Minä tekisin sen vain ja ainoastaan musiikillisista syistä. En osaa sanoa, mitkä ovat olleet motiiveina monien bändeen comebackkeihin. Jos otetaan esimerkiksi vaikkapa The Beatles, tuskinpa sen jäsenet pistäisivät yhtyettä rahan vuoksi kasaan, vaan pelkästään musiikillisista syistä. I think that's a great opportunity. I don't know if it's true, but I've heard that they have been given tapes that John had laying around, and I'm sure with today's technology they'll take those tapes and transfer them to a 48-track machine and then overdub themselves on it. En tiedä, pitääkö paikkansa juttu siitä, että hengissä oleville Beatlesin jäsenille olisi annettu John Lennonilta jälkeen jääneitä nauhoja, ja nyt nämä muut Beatlet olisivat tekemässä noitten vanhojen nauhojen avulla uutta bit. You know, as if the Beatles were right there, so that's pretty interesting. I mean, I will buy it, because I'm a fan. Tuo kuulostaa kiinnostavalta idealta. Ainakin minä ostaisin tuollaisen levyn, jolla olisi ennen julkaisematonta Beatles-musiikkia, koska olen sen verran kova Beatles-fani, toteaa Steve Perry. Ja tuo Steve Perryn kertoma huhu Beatlesin tulevasta levyjulkaisusta on osoittautunut todeksi, nimittäin Paul McCartney on vahvistanut sen tiedon, että Beatles on valmistelemassa levyä ensi vuonna tapahtuvaa julkaisua varten, ja tuo levy rakennetaan nykytekniikan keinoin vanhojen John Lennonin suorittamien levytysten ympärille, joten ensi vuonna on luvassa ainakin uusi Beatles-sinkku, ehkäpä mahdollisesti jopa kokonainen Beatles-albumi. Beatles-yhtyöhän ei ole julkaissut uutta materiaalia sitten vuoden 70, jolloin